Hei, vuoden loppu lähestyy ja useimmat meistä toivovat hyvää terveyttä, taloudellista menestystä ja vähemmän stressiä. Olemme kirjoittaneet kirjan Form.vot, joka on käännetty 69 kielelle ja jossa esitellään äänestyssovelluksemme. Sitä kehittäessämme keskityimme 3 pääalueeseen. Terveys. Sovelluksemme säästää aikaa ja matkustamista ja antaa ihmisille mahdollisuuden sijoittaa mainoksia nopeasti ja tehokkaasti. Lisää taloutta. Sovellus auttaa käyttäjiä ansaitsemaan rahaa ja tarjoaa tehokasta markkinointia eri maissa. Vähemmän stressiä. Helpottaa viestintää ja yksinkertaistaa liikekumppanuuksia. Uskomme, että kirjamme voi olla mielenkiintoinen ja omaperäinen lahja liikekumppaneille kaikkialla maailmassa. Lisätietoja on saatavilla form.vot-sivustolla.